Opastukkoa siitä, miten smokva puulla käyt. Konsa sen oksat virota, tai niihin alkaa tulla lehtiä, työtiijättä, jotta kesä on lässä. Samoin kuin niettä kaiken tämän tietäkköä, jotta ihmisen poika on lässä, ihan ovilla. Sanon teillä toven, tämä ihmispolvi ei kavo sini, kuni kaikki tämä ei tapahdu. Taivasta mua kavota, vaan minun sanat ei kavota. No sitä päivää, ta tuntii, ei tiedä kenkänä, ei taivahan anhelit, ei ni poika, sen tietää vain tuotto yksin. Olkoa varoillana, valvokkoa ta molikkoa, sentäh kun työ että tiiä, konsa se aika tuloo. Yksi mies läksi vierahihmai. Koista lähtiessä Jan antoi omilla passariloilla jokaisella oman ruovon ruottavaksi. A oven vahin Jan käski valvuu. Sentäh valvokkoa, työ kun että tiiä, mih aika talon isäntä myöstyy, illallako vain keskiyöllä. Kokon kiekunta aikahko vain päivän jo noustuu. Valvokkua, jotta että sattuis makoamah, kun hän tuloo äkkiä. Mimmi sanon teillä, sen sanon kaikilla, valvokkua.